¡Para! ¡Oye, no pasa yo! ¡Oye, stop! ¡Stop! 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 ¡Tito Pérez se reía! ¡Oye, te pisa la pisada! ¡Kevin Pavella! ¡Vieläkin pyörii! ¡Koita nyt rauhoittu! Eteenpäin! Ja vasen! Hei! On siinäkin 4 kiloa. Otetaan joku 10 metrin pakki. 10 metrin pakki. Seis helpompi kuin sinun. Joo vai? Joo vai? Niin vai! Eteenpäin! No niin! Tuli sä sieltä! Hyvä, 1,5 minuuttia on kohta. Noin, kun täytyy. Maalissa on 1-2.